Konnichiwa. Watashi wa Bruin Bomba Riker desu. Tänään byrokratiassa. Laitilan virvoitusjuomatehtaan ja Brewcats kollektiivin ilmeisesti kiertolaispanimo yhteistyöolut Tiki Lager 4,6 Pro kesäistä. Ilmeisen kepeää, mutta kuitenkin toivoaksemme maukasta juotavaa. Yksilö, jossa amerikkalaistyylisesti on tämä kiskaisukorkki. Näitä ei kovin usein tule vastaan, mutta ainahan tässä parempi sinällä, ettei rautatavaraa tarvitse tuolta sivulta käydä kiskomaan. Ja ainakin varsin kiitettävä mekanismi näin helppoutensa puolesta, eihän siinä mitään. Etiketti tiedottaa meille täällä erikseen hyvinkin näkyvästi, että tytötkin panee. Selvä juttu. Kiitos tiedosta. Tästä näin oletusarvoinen kultaisuus ja kirkkaus näin värin puolesta odottaa mitä kaadossa. Katsotaan pitääkö paikkansa. Kultaista kyllä. Oikein mukava pää. Suodatusaste. Hyvin vahva. Oikein vankasti suoritettu ja hedelmäisyys alkaa pukata jo tänne asti, vaikka en vielä edes kunnolla tuoksauttamaan ole ehtinyt. Hyvinkin hedelmäistä. Raikasta. Joo. Lupaavaa näin tosiaankin lämpötilojen noustessa jopa täällä pohjoisessa periferiassa. Tiki. Todellakin tästä tällä hetkellä vain leit ja muut hulalisäkkeet puuttuvat, mutta joka tapauksessa alohaa vain ja kampai. Yllättävän pirtsakka. Humalointi kyllä tässä heti alkuun. Greippinen hedelmäisyys etunenässä. Sitrus yleensäkin tässä kyllä tuntuu vahvana. No, kuten odottaa, saattaa siinä makeus hieman enemmän tällainen appelsiinen fiilis puskee ensimmäisten pisaroiden jälkeen, mutta huomionarvoista kuinka tanakka humalointi tähän on saatu huomioiden kropankin verrattaisen laihuuden 4,6 teidän valitettaviin markkina nyt siis kun markettirajoihin tehdyt säädökset. Joo. Eikä tässäkään sinällään kyllä suodatuksella aivan kaikkea ole pilattu. Sameottakin löytyy, mistä me tuolla meren toisella puolellakin pidämme hyvin vahvasti. Hyvä raikasta juotavaa, jossa todellakin mainonnan arvoisena pidän siitä, kuinka rapsakka humalointi tässä onkaan. Kestää jälkimakuun asti Italaki sellaisella havuisella pisteliäisyydellä. Tanssii kyllä vielä pitkälle yöhönkin, joka on vielä melko kaukana. Siihenkin huomioiden, että teidän maassanne yö tähän aikaan vuodesta on melko venyvä käsite. Mutta kyllä tällaisten oluiden kanssa kesä kuluu ja sen tähden, tällaistenkin tähden maahan ne kannattaa aina tulla, kun kollegani tänne kutsuvat maistelemaan ja nämä videot teettämään. Kokonaisuudessaan kyllä Brewcatsin Tiki Lager kerran Laitilan virvoitusjuomatehtaan totta kai. Ansaitsee hyvin tanakat vähintäänkin sarjassamme 3+/5 lei nauhaa tuon kaulan vyötärön tai kenties reisienkin ympärille, jos niikseen sattuu. Kiitettävää. Juuri sopiva matskua tuonne parvekkeen puolelle, stereot päälle ja funkki soimaan. Siihen asti, seuraavaan kertaan asti byrokratiasta. Vankaa pannen.